Setup-esittely YouTube-video, se olisi Pikku-Ukko täällä. Päivän pähkinät esitellään minun setuppi. Tähän kuuluu totta kai hiiri. Hiiri on ehdoton ykkönen, mikä pitää olla. Sitten näppäimistö kuuluu kanssa. Sekin pitää olla aivan ehdoton. Tämmönen hiiren merkkiä mien tiedä. Mutta näppäimistönä on Telteco Gamingin 60% mekaaninen näppäimistö. Pleikka Viitosen ohjain löytyy sitä varten, että minä voin sitä yhdistää sitten ja pelata sillä. Sitten löytyy näyttö. Siinä on hienosti Mersun auto siinä nätisti. Sitten löytyy täältä läppäri. Siinä on se sama tausta, koska minä olen tehnyt semmoisen yhdistyshomman, että kun tämä näyttö, niin kaikki näkyy myös tuossa isolla, mitä tuossa läppärillä tehdään. Kaikki näkyy isolla myös tässä näytössä. Sitten sen jälkeen, tässä tämä alkaa olla, että laitetaanpa nyt ledit päälle. Minä pistän nyt ledit päälle ja näinikkäästi ledit on saatu päälle. Sitten mulla on tämmöiset kuulokkeet, totta kai kuulokkeet pitää aina olla, Mulla toimii, tällaiset kuulokkeet toimii kuulokkeina. Kuulokkeet aivan ehdoton. Tässä oli se läppäri. Hyvin toimii tämä läppäri ja näyttö näyttää siitä, mitä kaikki tapahtuu. Ja sitten tästä näin näppäimistö oli tuon näköinen ja hiiri, pleikkarin kapula ja hyvin toimii. Siinä se näyttää, että mitä täällä tapahtuu ja kaikki tällainen toimii aivan erittäin nätisti. Mitäs tämä nyt ilmoittelemaan? Tulee päivityksiä nyt. Tämä setuppi alkoi olla tässä, että hiiri löytyi, tämmönen nätti hiiri. Sitten tämmönen nätti ohjain. Nätti 60% Telteco Gamingin näppäimistö ja Rustin kuulokkeet. Sitten näyttö. Ja läppäri tästä löytyy. Ja penkkinä meillä on penkki kanssa. Pelituoli siis suomeksi sanottuna L33T eli Loot Gamingin L33T Gaming. Pelituoli löytyy aivan ehdoton ykkönen, mikä on pakko olla. Tämmönen pelituoli. Tehdäänpä tämmönen kokonaispano. Hieno setuppi kaikin puolin, ei mitään vikkaa. Ei oikeastaan se ei ole mitään vikkaa, mutta tosi hieno setuppi. Pikku-Ukko haluaa teille näyttää vielä, kun minä sammutan tämän läppärin. Ottakaa, minä sammutan nyt tässä. Elikkäs minä haluan näyttää teille vielä tämän alkunäytön taustakuvan. Tämän ennen kuin sen aukaisee sen, mikä läppäri sen käynnistää, niin mikä siinä alussa on. Kello on nyt tuon verran. Tämän näköinen kuva mulla on siinä alkunäytössä. Tämmönen Mersun hieno kuva.
Tällainen kuva siinä on ja sitten tämä oli se läppäri, kyllä. Sitten vielä näytössä isolla näkyy tämä kuva. Tämmönen hieno Meresu 18.59 on kello ja perjantai 13. lokakuuta. Milloin minä tämän videon kuvaan. Nyt kello vaihtui 7. Jotenkas tämän näköinen oli tämä hieno kuva tässä näin. Ja tässä näkyy vielä samaa kuvaa ja eiköhän tämä ole ollut tässä tämä setup, että hienolta näyttää. Hieno setup. Tämän näköinen oli siis tämä ja sitten kun painaa tästä, niin tässä on tuommoinen Polariksen kuva ja mies, joka keulii Polariksella. Tuossa on sama. Mies, joka keulii Polariksella. Näinikkäästi. Laitetaan tähän äkkiä tuo minun salasana. Mie kerron sitä teille, mutta minä äkkiä sen näpytän. Äkkiä tässä näpyttää. Meni väärin, kun pitää kuvata samalla. Noin nytkäästi. Tervetuloa. Siinä on se. Lukee tervetuloa, niin nyt se menee auki. Tässä on nyt auki tämä tietokone. Näinikkäästi. Sitten kun painaa tästä työpöytä. Tästä työpöytä, niin se menee tähän aloitusnäyttöön näin. Sen jälkeen käynnistetäänpä, mulla on Epic Games siellä, niin mikä on se Fortnite. Elikkä kohta lähtee Fortnite päälle. Tässä on tämmönen kiva se tuuppi. Hyvin mulla tässä peli toimii. En mä tällä testannut pelata mitään muuta kuin Fortnitea, mutta vois kokeilla muutakin peliä, joka olisi vähän toimis. Ehkä. Mutta se on tämmönen näin, tällainen näin ja tämä video alkoi tässä, että se olisi setup esitelty. Siinä koko ajan käynnistymässä Fortnitein peli. Lähdössä päälle. Elikkäs, se oli pikkuukko täällä. Setup on nyt esitelty. Tämä video loppus tähän. Mennään seuraavassa videossa. Seuraavaan videoon asti. Moi moi!